lämpimästi tervetuloa Nurmon liikuntahallille. Kiitoksia paljon. Eilen kohtasitte Oilersin siitä pelistä tappio. Millainen ottelu se oli? No kyllä mun mielestä Oilers löi rimaan korkeammalle kuin yksikään vastustaja tänä vuonna, että oli todella laadukas ja ei siinä kyydissä ihan pysytty ja siitä lähdetään tälle päivään nyt parantaa. No tänään uusi pelipäivä, millä ajatuksella, mitkä on ne tärkeimmät jutut teidän omassa pelissä? No kyllä se meillä varmasti pitkälti liittyy se henkiseen puoleen, että miten hyvin pysytään omassa jutussa kiinni, että kyllä me halutaan enemmän olla pallossa ja hyökätä laadukkaammin kuin vaikka eilen ja nyt noissa muissakin peleissä, kun on paljon pelottaa näitä kärkihengää vastaan, niin vähän hyökkäykset jäänyt meillä lyhyiksi, niin halutaan sitä tänään enemmän, mutta sen lisäksi kyllä sitä pitää olla valmis tekemään niitä likaisia hommiakin ja ei passaa tinkiä yhtään niin kuin semmoista roskaduuneistakaan. Fokus on tietysti paljon omassa tekemisessä, mutta varmasti olette myös katsoneet vastustajan peliä, missä asioissa Jymyn kanssa pitää olla erityisen tarkkana. No niin, kun on varmasti monessa paikassa puhuttu, niin ykköskenttä nyt on ollut aika tehokas tähän alkukauteen. Ja kyllä täytyy sanoa, että mielellään katselen Jymyn pelejä, että ne pelit on hyvin tapahtumarikkaita ja viihdyttäviä, niin on tykännyt kyllä katsoa ihan niin kuin muutenkin kuin omien pelien kannalta. Niin kyllä se Jymyn ykköskenttä ja sitten varmasti kotijoukkueellakin ei varmasti ihan tulosten valossa ole tyytyväisiä alkukauteen, niin varmasti tulee tosi nälkäisenä tänään, niin siihen pitää pystyä vastaamaan. Mikä tulee olemaan sun viimeinen viesti joukkueelle kopissa? Ei mulla varmaan mitään viisasta sanottavaa, niin enkä varmaan ollenkaan kopissa tällä kertaa. Selvä, ei muuta kuin kiitoksia ja tsemppiä peliin. Kiitoksia.